Tämä on asunto Jukolan kulma Keuruulla, Keuruuntie 31A. 15 on minun osoitteeni, tämä on Keuruuntie 31. Myytävänä asunto tällaista kerrostalosta. Kerrostalo on hyvin pidetty kunnossa. Rakennusvuosi 69, jolloin ensimmäiset asukkaat muuttuvat asumaan. Talon katto, tasakatto. Parkkitiloja löytyy takapihalta 8. Ja täällä on sitten tämä liikehuoneisto, jossa on tällä hetkellä sivaa 3000 neliöä tontti. Huoneisto koko A15 on 93 neliöä ja 4 huonetta keittiö. Hyvin kunnostettu ja hyvässä kunnossa pidetty. Ja mukana tulee myöskin autotalli, joka on 18 neliöä ja lämmin. Tämän viikon aikana 14. päivä-18. päivä olemme pesseet koko talon, tehneet huoltopesun ja tarkastuksia. Talo on jatkuvasti hyvässä kunnossa pidetty johtuen hyvästä hallinnosta. Tällä puolella on sitten 10 parkkipaikkaa ja tuolla kaupan edessä on 5 parkkipaikkaa.